Päätä teko teihin. En mä rupea tuommoista tekemään. Miksi? Ei. Mikäs työssä on vikana? Homma kuin homma. Ei missään tapauksessa, se on laitonta jo tuommoinen. No rahaa siitä tulee. Avataan markkinat Suomessa. No. Okei, sä ajattelet just noin, kun mä ajattelen, että sä ajattelet. Et panna kommunistit Venäjälle ja jotkut vennamolaiset natsi-Saksaa ja kokoomuslaiset panna jonnekin Amerikan slummikortteleihin. Tästä ei hyvä seuraa, kun oli tämmönen irstaudessa piahtaroiminen. Miksi me yleensä ollaan naimisissa? No sitäkäs joutuu ihmettelemään välillä! Mä en enää halua sun kanssa olla! Painu helvettiin! Saatana, ei te kipeetä!